Hei, mun nimi on Saara, eli Kuukunen. Ja mä oon nyt ruvennut tekemään tällaista videoblogia. Tässä on ensimmäinen osa. Mä asun Kalliossa 2 kämppiksen kanssa. Tällä hetkellä on töissä. Tässä on kuvattu pari koti-iltaa ja mun omat tuparit. Mä muutin tähän 2 kuukautta sitten ja sitten sellaisia kavereita ja kaverin tuparit ja tällaista. Mitä tässä nyt on ollut jotain ohjelmaa. Tää vielä vähän hakee silleen, en tiedä onko hirveen. Tää nyt on vielä vähän tällaista vaan häröiliä tässä alussa. Sellaista. Moikka. Mitä varten toi? Mun piti sanoa jotain, mitä mä tajusin tänään. Mä en jotenkin enää muista, mitä se oli. Mä kelasinkin sitä, että kun mä olin 14. Että onks hommat hirveesti muuttunut. Mä tunsin itteni silloin jotenkin aikuiseksi. Ja mä kelasin, että ei ne ehkä oo muuttuneet hirveesti. Mä oon edelleen yhtä kokeilun ja nautinnon halunen kuin silloinkin. Ja jotenkin sitten, no tavallaan saa sitten edelleen samoista asioista. Kiksiä seksistä ja päihtimisestä, hyvästä musasta. Tällakin puhutaan olla. Niin joo. Mä en ehkä luonnollista. Niin. Mä oon kuumottava silleen, kun mä oon kerran heränyt darras siinä. Kaveri kuvaa kameraa silleen, mä oon silleen Ei sitä nyt kuvaus. Basilikapaali. Toi on kyllä aika riski. Sitten nää kaikki käymäsemmät näköiset lehdet. Ei mut kyllä se yksi drinkki. Missä on passit? Niin, se on ihan sairaan hyvä. En mä tuu. Sellainen mihin tulee vodkaa, basilikaa ja jotain. En mä tiedä, mut sit toi chilivodka on musta. Mulla kasvaa nyt noita just tulos kevätsatonasta mut chileistä. Hyvä. Niin sulla on niitä ja bambuja ja... Joo. Sit mulla kasvaa sieniä niitä bambujen juurilla. Mitä sieniä? Niin mun sieltä kanssa. Ai jaa. Mä käyn mitään auttavia. En mä juustoa. pistät vaan palaa ja katsot mitä tapahtuu. Ei vittu näkö lähti saa. Oteta kun ne syödään. Mä huomasin kyllä tosi hassua efekti tossa yksi ilta, kun vahingossa paloi noita tulppaanin lehtiä. Ja niistä oikeesti meni tosi pahaa pierua. Joo, tulppaanin lehtiä. Ei. Saattana meidät yllätetty. Mikä se on? Kamera? Piinaava valo vaan. Ilman kamera. Joku jollakin, mikä se taskulampulla sopii. Kauan sä olet asunut tässä? Vähän päälle kuukauden. Virallisesti vasta maaliskuun alusta asti. Joo. Helmikuun puolivälissä mä tänne muutin. Meillä oli Mikun kanssa pakkoavioliitto 3 viikkoa. Kestikö muka 3 viikkoa? Kesti. Hei, pistä tuommoinen night view. Mikä?
Kippis! Kippis! Scratch. Sä oot pistänyt sun sängyn jonnekin. Taas silleen on joku... Tai niin, ei oo 4. Totta on 3. Aivan. Mä loin tän kukuksen serin suppalle ihmiseen nyt on ehkä tulossa. Ei mä nyt oo yhtä jauhoita. Hyvä Tarvitsen siivoukset ja musiikkilennöitä saakset. Ei voi mitään. Leikottöitä. Ei enemmän meille. Aivan. Nyt ei tarvitse niinku säästellä. Seuraavaksi sitten Mikaelta lasten musiikki. Jos joku haluaa tuolla laulaa karaokea, sekin on. Moi ei. Mä voisin laulaa. Mäkin voisin laulaa. Mitä? Sä oot tekstejä jostain näin. Niin. Mä laulan tonne. Sä voit. Sit kun mä tiedän, että saa. Nyt. Pieni tauko meidän vanha kaupunki. Lumipallona juokses pompin vain, lumipallona juokses. Se on gränsisolo, se on selkeä. Lumipallona juokses pompin vain. Ihailevasti. Se oli sitten viimeinen. Ihan kova. Seuraavaksi jatkuu. Ja 1, 2 ja blås 4. Miten sä päättelet maapua? Ei ajattelin vaan.